Ihmiset, oikein hyvää marraskuun 26. päivän myöhäisiltaa, tiistai-ilta. Mä oon tässä tullut juuri saunasta ja niin kuin tiedetään, niin saunassa ajatukset ikään kuin kokoontuu yhteen, luulee tietävänsä jotain. No, niin kävi mullekin. Ei vaiskaan. Mä oon monta kertaa sanonut, että mä oon semmoisen parikymmentä vuotta. Mulla on ollut semmoinen elämäntapa, että mä yksi kerrallaan paneudun noin 4-5 kertaa vuodessa, 4-6 viikon, joskus jopa 2 kuukauden ajan johonkin asiaan, mikä on herättänyt kiinnostukseni. Mulla siis herää jostain kysymys mielessäni, jonka mä haluan selvittää. Ja sitten mä paneudun siihen aika intensiivisestikin ja luen, kerään tietoa, ajattelen, teen muistiinpanoja. Ja sitten kun mä uskon saaneeni jonkunlaisen vastauksen, niin mä olen tyytyväinen ja that's it. Nyt muutama kuukausi takaperin mua askarrutti sellainen asia, että pitääkö jumalia palvella. Ja moni katselija jo arvaakin, että minkä takia tuollainen kysymys mulle heräsi. No, se heräsi tietysti sen takia, että mä väitän, että jumalien palveleminen syö aika lailla tämän maaplaneetan resursseja ja aiheuttaa jopa tuhoa. Mä lähdin tässä ajattelussani aika yksinkertaisesti kahdesta lähtökohdasta. Toinen oli, mä lähdin ajattelemaan sieltä jumalien suunnasta, edellyttävätkö jumalat, että heitä palvellaan. Ja sitten toinen oli se ihmisistä, ihmisten lähtökohdista. Mitkä on ihmisen motiivit palvella jumalia? Sitten mä käsittelen siinä jonkun verran erilaisia uskontoja hyvin vähän tähän liittyen, mutta tässä kun ajattelin tätä Jumalan palvelusasiaa, niin mä jouduin törmäämään muihin uskontoihin kuin tähän meidän luterilaisuuteen myös. Mä uskon, että tuommoinen intensiivinen 8-9 viikon ajattelutyö, ainakin kun mä katson tuota muistivihkoa, mitä mä oon sinne saanut aikaan, niin se tyydytti minua. Mä tiedän, että monia ihmisiä se ei tyydytä. Nyt mä haluan vielä tähän lopuksi sanoa, että kun kohta jotkut teistä lukee tämän tekstin, mä nimittäin laitan sen tiivistelmän tästä mun ajattelustani tähän filmin alle, linkin, mistä te löydätte tämän tekstin. Mä tein tämmöisen pamfletinomaisen tekstin, niin mä haluan huomauttaa, että mä en siinä loukkaa kenenkään jumalia. Ja mä en puhu siinä jumalista mihinkään sävyyn. En. Vaan mä puhun jumalien palvelemisesta. Että tämä sano tässä jo etukäteen, koska usein kun uskonnosta joku uskaltaa puhua ikään kuin maallikko, niin se herättää heti suuria tunteita suuntaansa ja oikeastaan 360 astetta joka suuntaan. Mutta hyvät ihmiset, se on aika lyhyt juttu, pamfletinomainen teksti, mihin mä kokosin nämä mun ajatukseni. Käykäähän lukemassa. Kiitos.